Kuivalihan kotitarve valmistuksessa on yhtä monta tapaa kuin on tekijääkin. Kuivaliha on maultaan hyvinkin erilaista. Makuun vaikuttavat suolan määrä, kuivausajankohta sekä kuivauspaikka. Kuivalihan suolaamisessa voidaan karkeasti erotella kaksi kuppikuntaa. Lihat suolataan kuivana karkealla suolalla tai lihat suolataan suolavedellä. Suolausmenetelmistä käytetään nimeä hiertomenetelmä tai liuossuolausmenetelmä. Kun lihaa kuivataan kaupallisessa tarkoituksessa, valitaan kuivattavaksi lihaksi yleensä luutonta lihaa, esimerkiksi etuselkää tai paistin osia. Kuivattava liha leikataan paksuiksi paloiksi, maksimissaan 4-5 cm paksuja paloja. Seuraavaksi reseptiasiaa. Mittaa astian pohjalle 0,7 kiloa eli 700 grammaa suolaa. Lisää 9,3 kiloa eli 9,3 litraa vettä. Anna suolan liuota veteen. Tällöin suolapitoisuus liuoksessa on 7%. Suola liuokseen eli suolalaukkaan voidaan lisätä myös sokeria. Ammattilaiset käyttävät tähän tarkoitukseen glukoosia eli rypälesokeria. Sokerin määrä vähennetään veden määrästä. Sokeria käytetään lähinnä pyöristämään makua. Lihapalat laitetaan suolaliuokseen, missä ne saavat olla vuorokauden tai puolitoista vuorokautta. Suolausajassa ota huomioon lihapalojen koko. Tuotteen suolamäärä arvioidaan laskennallisesti. Edellä mainitun reseptin mukaisesta suolaliuoksesta jää kilon painoiseen tuotteeseen suolaa 0,014 kilogrammaa. Tämä luku perustuu laskelmaan. On arvioitu, että laukan lisäys lihapalojen painoon on 20%. Jos lihapalojen alkuperäinen paino on 1 kilo, lihapalojen suolauksen jälkeinen paino on silloin 1,2 kiloa. Eli painon lisäys on 200 grammaa. Liuoksen suolaprosentti oli 7%, eli suolamäärä lihatuotteessa on 0,014 kilogrammaa. Varmistuakseen oikeasta suolaprosentista valmistuote tulee analysoida elintarvikelaboratoriossa. Kuivalihaa valmistettaessa kuivumishävikki on 60-70% kokonaispainosta. Jos tuotteen kuivumishävikki on 70% kokonaispainosta, saadaan kilon lihaerästä 360 grammaa kuivalihaa. Seuraavissa laskelmissa esitellään kuivumishävikin vaikutusta tuotteen suolaprosenttiin. Eli kun kuivumishävikki on 70% kokonaispainosta, saadaan kilon lihaerästä tuotetta 360 grammaa. Suolaprosentti lasketaan tällöin kertomalla suolan määrä 100 ja jakamalla kuivalihamäärällä. Eli suolaprosentti on 3,89%. Vastaavasti, kun kuivumishävikki on 60%, saadaan kilon lihaerästä 480 grammaa kuivalihaa ja suolaprosentti on tällöin 2,92%. Yleensä kuivaliha säilytetään ja myydään pakasteena, joten säilyvyyden kannalta suolapitoisuuden ei tarvitse olla kovin korkea. Kotitarpeeseen valmistetun kuivalihan suolapitoisuus on yleensä 4-5% valmiin tuotteen painosta mitattuna.